Terve kaikille. Nyt lähdetään mainaamaan vähän lisää timanttia. Jee, hauskaa, no niin lähdetään. On lähetään. Ja täällä jatkuu. Ei. Tää ei oo umpikoja. Tää on umpikoja. Niin mä... timanttia. Ei oo muuten mikään umpikoja. Joo. Älä jaksaa. Hirveen kolme kokonen. Karmeen kokonen luolasto. Kato tätä luolaa. Ihan hyvät lähettiin tänne. Pitäisikö sitä ottaa mukaan? Sulla on timanttia, onko ottaa sitä mukaan? Ei herranjestas, tää jatkuu alaspäin. Jatkuu. Ei, tää on slime. Niin on, mäkin näen. Mä tapaan sen. Joo. Taas tulee periaatteessa. Luolo ääni. No sai hevon kuusessa. Mä voisin ottaa vähän tätä rautaa tästä mukaan. Anna. Ei, täällä on yö. Hetki, sängyt on siellä jossain. Niin on se jossain hevon kuusessa. Ja missä me ollaan? Hei Creeper! Että nyt mä oikeesti kiinnostaa tietää, että missä me ollaan. Tiedän, mä oon tässä ihan. Se on toi jo, mä tunnistan tämän. Mutta siellä näkyy ne 2 puuta ja... Kato mitä siellä näkyy. No niin, siinä meidän kämppä. Mut sitten mikä ongelma, ne meidän sängyt jäi sinne. Voi! Onko teillä muuten enää torchia, kun hiiltä? Mitä? Meillä ei muuten enää varmaan hiiltä. Ei muuten oo. Tässä on timanttiarvori molemmille. No niin, siinä millä on Vili. Teen molemmille Timo kengät. Mä en saa siis tehtyä kaikkea tietenkään. Hetkinen, mutta tossa oli pari raakaa rautaa. Täällä on nyt 5 raakaa rautaa täällä. Mä teen kaikki muut paitsi kypärät mä sain tehtyä. Kassakaappi tossa on armor. Joo, mä riisun nopein nää rauta-armorit, vaan vetää sitä vielä pois. Kiva. Kiva. No niin. Nyt on vähän parempaa päällä. Nää rauta-armorit mä vien tonne mun henkilökohtaisen arkkuun. Jos niitä joskus vielä tarvii, niin ne on siellä. No nyt tää video on varmaan pikkuhiljaa tässä. En tiedä kuinka mielenkiintoinen tää oli, mutta saatiin ainakin vähän Timu-armorit tehtyä tossa. Seuraavassa jaksossa me rakennamme tähän ympäristöön kaikenlaista. Se on sitten, Niin, rakennamme. se selviää sitten ensi jaksossa. Pysykää mukana. Nähdään. Moikka!